Suomesta pitää tehdä maailman paras maa yrittämiselle. Aika moni tänä päivänä ilmoittaa olevansa yrittäjän asialla, mutta vain yrittäjä voi tietää, mitä se on, kun on omaisuus, perhe ja elämä pelissä. Silloin kun menee hyvin, elämä on helpompaa, ja silloin kun menee huonosti, niin voi mennä todella huonosti. Olen itse ollut nyt 20 vuotta kohta yrittäjänä, ja yritykseni työllistää 12 ihmistä. Tähän ajanjaksoon mahtuu huonoja ja hyviä aikoja, ja huonoinakin aikoina on kuitenkin palkat ja alvit aina maksettava. Siitä ei ole kokemusta kuin yrittäjillä. Tarvitsemme eduskuntaan riittävästi yrittäjiä ja yrittäjätaustaisia kansanedustajia, jotta eduskunta voi tehdä ja tässä maassa voidaan tehdä yrittäjämyönteisiä päätöksiä, sillä ilman yrittäjiä ei tätä maata nousuun saada. Se on fakta.